Jatketaan sitten pelaajapäädystä sieltä Roni Hirvosen kanssa. 4-1 voitto Ässille tällä erää vieraskentiltä. Mites kommentasit tänään matsia? No tosi hyvä parannus viime HIFK-pelistä. Pystyi puolustamaan tosi hyvin ja maalivahtipeli oli tosi hyvä, niin siitä kautta tämä voitto tuli. Joo, ja ennen kaikkea tässä kolmannessa erässä pisti kyllä silmään tuo teidän johtoasema pelaaminen. Eli todella hienosti, kuten sanoit, niin pystytte tuo puolustuspeli hoitamaan. Joo, just näin. Tämmöistä varmuutta ollaan kaivattu tässä melkein koko kausi ja nyt se näkyy hyvin. No, mitä sanot tästä teidän uudesta tulokkaasta? Joe Morrow tänään kaksi tehtyä maalia. Se ensimmäinen tuli sinun aloitusvuotosi jälkeen. No joo, kyllä hyvin tuli sisään. En tiedä. Joskus viime kauden viimeksi pelannut oikeassa pelissä, niin tosi hyvä sisätulo. Minkälainen tyyppi hän on muuten? No aika hiljainen on vielä toistaiseksi, mutta ei kai siitäkin kuoriudu hyvä koppipela. Mikä sellainen SC-ohjelma? Huomennahan on seuraava peli on Jyväskylässä, niin mitä SC tekee tässä välissä? Tässä lähdetään hotellille. En nyt muista, että millä hotellille mennään, mutta sanotaan, että hotel sleep now ja huomenna pelataan. No, katsotaan sitten. Onneksi sinua ei tarvitse tietää, kun bussi kuskaa sitten perille. Kyllä. Hyvä. Kiitoksia Roni Hirvonen ja onnittelut voitosta. Kiitos.